Joo. No niin. Hello. Tänään ei tosiaankaan tehdä myöskään mitään puutarhajuttuja, koska talvi. Mutta lunta ja pakkasta. Mutta me käytetään omaa saippua kaikkeen. Ja mulla on nyt semmonen tilanne, että mun pala shampoo on kohta loppumassa. Ja vaikka nyt itse sanonkin, niin se on maailman paras pala shampoo. Niin tästä syystä mun on pakko nyt tehdä sitä lisää. Meillä kanssa kaikki saippua on loppumassa ja mekin käytetään sitä ihan kaikkeen. Jotenka nyt tehdään vähän lisää saippua tänään, joko shampoota tai tavallista saippua. Ja sen verran, että kun iho ja myös hiuspohja on sellainen, että se imee itsensä kaiken, niin tästä syystä me halutaan tehdä omia tuotteita, että me tiedetään, että ne on meille hyväksi. Ja sitten mulla on ollut kauhean paljon ongelmia hiuspohjan kanssa jo niin kuin teinivuosista. Ja mä oon kaikkea kokeillut, niin kuin vaikka ja mitä tuotteita. Mutta sitten ensimmäinen asia, mikä auttoi 80% siihen ongelmaan, oli se, kun mä aloitin ketoruokavalion. Ja sitten sen jälkeen niin mä testasin tällaista yhtä palashampoota, jonka ohjeen mä löysin netistä. Ja sen jälkeen mä oon vähän vielä tuunannut sitä, niin nyt se on maailman paras palashampoo ja mä haluan aina käyttää vaan sitä, koska sen jälkeen mulla ei ollut mitään ongelmia hiuspohjan kanssa. Ja. Alright. Tässä on naudantalia, grass-fed, ja se pitää tietysti sulattaa, joten siihen kuluu ihan vähän aikaa, niin sitten laitetaan se sulamaan. Okei. Ja nyt, koska me tarvitaan saippuan tekoon aina lipeä, niin se lipeä, kun sen sekoittaa veteen tai mihin tahansa nesteeseen, tällä kertaa veteen, niin se kuumenee. Ja tästä syystä laitetaan se nyt alkuun, että se ehtii jäähtyä sitten ennen kuin sekoitetaan se noihin öljyihin, mitä tähän tulee. Yes. Ja nyt punnitaan ensin vesi. Oho, mitäs likaa tuolla on? Ensin putsataan kulho. Sitten laitetaan nollille. Ja tähän tarvitaan 370 grammaa vettä. Ja se ei ole ihan super tarkkaa, mutta kuitenkin kiva olla suunnilleen oikeilla jäljillä. No, vähän meni yli, mutta se ei haittaa. Niin kuin opimme peruskoulussa, niin kaikki hapot tulee laittaa veteen eikä vesihappoon. Eli nyt meidän pitää punnita ensin tuo lipeä, joka ei ole ensinnäkään kyllä happo, mutta kuitenkin. Niin punnitaan lipeä. Ja tällaista. Me käytetään tällaista. Ja sitten se laitetaan tuohon veteen. Ja nyt me tarvitaan siis tätä lipeää 144 grammaa tähän kilon saippua satsiin. Olipa lähellä. Tässä saa olla tarkka, koska tää on tarkkaa. Oh no! Lipeä on se, mikä tekee rasvasta saippua. Eli kaikki saippua on rasvaa, kiinteä saippua on rasvaa, joka on reagoinut lipeän kanssa. Ja se syy, miksi tämä on tarkkaa tämä mittaaminen tässä vaiheessa on se, että me halutaan, että kaikki lipeä reagoi rasvan kanssa niin, että sitä ei jää siihen saippuaan mitään ylimääräistä lipeää, joka voi sitten polttaa ihoa tai mitään sellaista, koska se olisi not so nice. Niin.
Mutta me halutaan sen sijaan, että pikkusen rasvaa jää yli, joka ei ole reagoinut sen lipeän kanssa, joten silloin tuo saippua jättää ihon pehmeäksi ja ei kuivata sitä. Eli tästä syystä niin tärkeää punnita sekä rasva että lipeä. Ja nyt kaadetaan lipeä sinne veteen ja sekoitetaan jollakin puisella tikulla niin, että se sekoittuu sinne. Ja silloin muodostuu myös kaasuja ja tästä syystä viedään se tonne pihalle kaasuttamaan. Joo. Alright. Eli nyt tässä on vettä, tässä on lipeää. Ja tietysti hanskatkin olisi ihan paikallaan ja myös suojalasit. Rupeaa heti niinku kuumenemaan ja täältä rupeaa nousemaan sitä höyryä, niin nyt vaan sekoitetaan pikkasen niin, että se sulaa. Oikeasti nämä rakeet sulaa tänne, koska me ei haluta sitten myöhemmin, että ne on rakeina täällä. Ja sitten viedään äkkiä ulos ennen kuin tämä kuumenee! Täällä on nyt viileää, niin tämä jäähtyy myös nopeammin. Mikä on hyvä. Täällä nyt tali on vähän enemmän kuin sulanut, se on jo kiehumassa. Tätä on nyt saman verran kuin mitä tänne tulee myös kookosöljyä. Nyt kaadan varovasti tänne tämän varovasti ihan vaan tämän lasikullon takia. Tässä kannattaa käyttää jotain keraamista astiaa tai lasia. Niin että ei sitten saippuan tekovaiheessa, kun se lipeä vesi tulee tänne, ettei silloin tule mitään reaktiota astian kanssa. Eli siellä on tali 284 grammaa. Ja nyt lisätään 284 grammaa myös kookosöljyä. Otetaan ja sekoitetaan vähän, että se sulaa tänne nyt, kun tää vielä on lämmintä tämä tali. Ja sitten seuraava ainesosa on oliiviöljy, niin sitähän ei tarvitse sulattaa. Sitten vielä saman verran sitä oliiviöljyä kyytiin, eli 284 grammaa. Ja sitten vielä risiiniöljyä, 170 grammaa. Grammaa yli. Noniin. Joo. Seuraavaksi me punnitaan tätä rasul tai gasul savea. On siis sama tuote, Joo. mutta löytyy vähän eri nimellä. Se on joku marokkolainen punasavi. Ei yhtään punainen. Tuokin on marokkolainen. Mutta se on siis marokkolainen punasavi. Ja se mitä tämä tekee on, että se syväpuhdistaa ja se imee itsensä kaikkea likaa. Tätä voi myös käyttää ihan sekoittamalla sitä veteen ja sitten kaatomalla päähän ja sitten sä hierot sitä sinne. Niin se myös puhdistaa voimakkaasti. Tuntuu myös hyvältä. Se tuntuu myös hyvältä. Sitä voi käyttää myös kasvonaamiona. Mutta mun mielestä on vähän työlästä, kun mä olen sitä myös sillä tavalla kokeillut. Niin se oli vähän työlästä tehdä semmoista litkua ja sitten kaataa päähän ja kaikkea. Niin sitten mä päädyin siihen, että mä testaan laittaa sitä mun palashampooseen. Ja sehän on, kuten mainitsin nöyrästi, että se on sitten maailman paras palashampoo. Niin nyt me punnitaan tätä 55 grammaa valmiiksi. Sitä ei vielä laiteta sinne öljysekoitukseen. No, nyt se meni miinukselle. No, se vähän heittelee tämä mun vaaka. Lähellä ollaan. Ja vielä. No.
vaihdun nyt. Mutta tämä saa nyt odottaa. Siis me odotetaan nyt, että se lipeä liuos jäähtyy tuolla ulkona. Jäi! Ja myös, että tämä jäähtyy, mutta se on tämä öljysekoitus on jo aika huoneenlämpöinen, koska laitettiin sinne ihan huoneenlämpöistä oliiviöljyä. Ja myös se kookosöljy suli tähän suoraan. Niin se meni nopeasti. Nyt pitää odottaa vaan tosiaan, että se jäähtyy se lipeä liuos. No niin, nyt tämä lipeä on jäähtynyt jonkin verran. Ja minulla on hanskat, koska se on erittäin syövyttävää. Ja tämä oli nyt tosiaan meillä ulkona tuossa lasitetulla terassilla. Eli jos laitat sen johonkin ulos, niin huolehdi, että sinne ei pääse eläimiä eikä sinne pääse lapsia, koska tosiaan tämä on erittäin syövyttävää, niin se on tärkeä juttu. Ja nyt kun se on jäähtynyt ja myös tuo meidän öljysekoitus on jäähtynyt, niin nyt kaadetaan se sitten varovasti sinne. Eli tämä lipeä liuos kaadetaan tänne öljyn sekaan. Ja tosiaan, koska lipeä on niin syövyttävää, niin pestään tämä heti. Laitetaan vettä tulemaan. Ja sitten vaan sekoitetaan vähän aikaa ihan rauhallisesti. Tämäkin pääsee pesuun. No niin, jos tätä sekoittaa ihan käsin näin, niin tässä kestää ikuisuus. Ja siksi meillä on tämä sauvasekotin. Jotenkas nyt isketään sauvasekotin sinne ja tässä on tärkeitä sitten, tai no tärkeitä, mutta yritetään pitää se tuolla pinnan alla, että tänne ei tulisi hirveästi kuplia tähän meidän sekoitukseen. Pysy siinä. Noin. Ja sitten kun tässä pari minuuttia sitä sekoittaa, niin sitten tämä rupeaa kiinteytymään. No niin, nyt tässä on nyt muutama minuutti tätä pyöritelty tässä sauvasekottimella ja nyt alkaa näkymään että jää vähän jälkeä tässä. Vielä ehkä hetken verran voisi pyörittää. Näin, että jää vähän niin kuin tää olisi vanukasta tai jotain. Jää pikkasen jälkeä. Ja tässä vaiheessa nyt niin lisätään tämä savi. Nyt mä pistän tämän lepäämään tänne saippua muottiin. Siksi aikaa. Ja sitten otetaan. Sinne meni savet. Ja sekoitetaan sinne ne. Sitten lisään tänne vielä ennen viimeistä sekoitusta, niin lisään tänne vielä rosmariiniöljytippoja. Ja rosmariinihan on päänahalle 890. Rosmariini on päänahalle tosi hyväksi ja hiuksille, niin siksi lisään sitä plus, että siitä tulee ihana tuoksu. Niin mä pistän sitä 40 tippaa ja 10 meni, niin nyt jatketaan. Nyt tuoksuu ihanalle. Mä sekoitan vielä vähän tällä ja sitten käsin ja sitten sen jälkeen otetaan sauvasekotin, niin saadaan kaikki savi oikein hienosti sulamaan sinne sekaan. Että tulee tasainen sekoitus. Sehän nyt on makuasia sekin, että haluaako tasaisen sekoituksen, mutta minä haluan. Kohta se on sekoitus valmis.
Nyt alkaa olla paksua. Näyttää aika herkulliselta, mutta tätä ei voi syödä. Tämän voi pistää nyt sitten vaan tiskialtaaseen. Sitten meillä on tämmönen silikooninen saippuamuotti. Niitähän on monenlaisia, myös pieniä semmosia, että jos haluaa oikein hienon muotoisia saippuoita, mutta mä haluan vaan paljon saippua kerralla tehokkaasti, niin mä kaadan tähän muottiin ja sitten mä leikkaan ne myöhemmin pienemmiksi. Ja nyt mä haluaisin vielä toisen tonne alle. Tämän mä pistän tänne vastaanottamaan tämän saippua virran niin, että sinne ei tule kuppia. Pitää vähän ottaa tätä alta pois nyt jo. Nythän tää saippua jatkaa niin kuin kuumenemista tässä, kun edelleen lipeä reagoi rasvan kanssa. Oho, tää ei oikein pysy kasassa. Lipeä jatkaa reagoimista tämän rasvan kanssa, niin tää kuumenee. Ja siitäkin syystä niin on ihan hyvä, jos voi laittaa sen johonkin viileään paikkaan, että se ei liian paljon kuumene, ettei se oikein ylikuumene. Koska jos se ylikuumenee, niin se ei ole vaarallista muuten, mutta tämän saippuaan voi tulla semmoinen geelivaihe, että se näyttää niin kuin geelimäiseltä sitten kun se on valmista. Ja se nyt ei ole mitenkään vaarallista sekään, mutta jos ei halua sitä, niin no sitten ei halua sitä. Tämä kannattaa tehdä rauhallisesti niin, että sinne tosiaan ei jää kuplia. Nyt tää on niin täys, että mä vähän koitan näitä kulmia täyttää ensin tällä ennen kuin laitetaan nuo viimeiset massat. Ettei sitten kun se ottaa pois tältä muotista, ettei siellä ole semmosia tyhjiä kohtia tuolla kulmissa. Sitten koitetaan saada loput. Toffee vanukas. Koitetaan nyt saada se mahtumaan tänne. Laitetaan tuohon päälle muovikelmua. Tähän. Ja muovikelmu laskeutuu. Ja tämä on sitä varten, ettei tämä kuivuisi liian nopeasti. Silloin se myös voi halkeilla. Myös se ylikuumeneminen voi tehdä sen, että se halkeaa. Mutta se ei vaikuta siihen, että miten hyvin se toimii. Elikkäs, nyt joudutaan sitten odottamaan tunteja ainakin, mutta yksinkertaisemmin huomiseen, ennen kuin voi kipata tämän pois täältä muotista ja leikata palasiksi. Ja mä luulen, että tämä tällä hetkellä kameran takana oleva nainen lähtee tekemään lastensa kanssa saippua. Saatte katsoa, miten se toimii, koska tämä on ihana tapa tehdä jotakin yhdessä lasten kanssa, jotain hyödyllistä, ja nehän oppii tässä kemiaa. Win-win.
Okei, nyt on seuraava päivä. Kaikki nämä saippuat, niin ne tarvii siis aikaa kuivua 4 viikkoa. Ja siis niitä voi käyttää, mutta ne on aika pehmeitä tässä vaiheessa, kun ne on tuoreita. Niin jos niitä lähtee nyt heti käyttämään, niin ne kuluu tosi nopeasti. Kun niitä sitten hieroo märissä käsissä tai hiuksissa, niin sitten se kuluu paljon nopeammin se saippua. Ja tästä syystä ne kannattaa antaa niille aikaa kuivua semmoinen 4 viikkoa. Tässä nyt on tämä iso klöntti. Muovi pois. Tämä on ehkä se vaikein vaihe, kun pitää irrottaa se täältä silikonimuotista. Oi. Vähän kun irrottaa reunoja ensin. Niin, siitä se lähtee. Noin. Sieltä se tuli. Tämmönen ihana pötkö siinä nyt on. Tuossa näkee, että vähän on jäänyt kohtia, missä tuo savi ei ole sekoittunut ihan täydellisesti tähän massaan, mutta sillä nyt ei ole kauhean suuri merkitys. Se on lähinnä kosmeettinen. Mä käytän tässä mittanauhaa, ihan tavallista mittanauhaa, että mä saan tasaiset välit. Sitten leikataan ne vielä kahtia toiseen suuntaan. Sillä lailla. Nyt on saippuat leikattu. Ja syy siihen, että ne myös kannattaa leikata aikaisessa vaiheessa on, että sehän kovettuu tämä massa. Niin jos niitä ei leikkaa nyt, kun ne on vielä pehmeitä, niin sitten on tosi vaikeaa leikata niitä myöhemmin. Elikkäs nyt sitten vaan nämä pitää laittaa johonkin kuivumaan niin, että ilma kiertää niiden ympärillä. Ja se on siinä. Sitten on. Ei muuta kuin pesulle sitten. Niin. Täällä on saippua varasto. Tämä on puhdasta talisaippua, eli 100% talia, grass-fed. Ja tämä on ihan paras omasta mielestäni. En enää tee sitten muita saippuita kuin talisaippua ja sitten tätä shampoota. Ja nyt sitten pitää laittaa nämä uudet shampoot tänne kuivumaan. Eli ei tarvi olla mikään ihmeellinen erikoistila sitäkään varten, vaan joku paikka vaan, missä ne nyt ei hirveästi kerää pölyä ja missä ilma pääsee kiertämään niiden ympärillä. Ja ne saa olla vaan niinku rauhassa. Eli joku paikka, joku komero tai joku vaan. Tässä onkin jo lappu päällä. Ja sitten on nämä tuoreet, jotka nyt joutaa odottaa tuossa vähintään 4 viikkoa. No niin, näistä tuli nyt tämmösiä.